Hei, mä tarvitsisin jotain ruskeata jäätelöä. Moro! Viime kertaisessa ruokavideossa mä pistin mun videoon kyselyn, jossa te saitte äänestää, että söisinkö mä punaista vai ruskeaa ruokaa. Ja tulokset olivat tällaiset. Punainen väri sai enemmän ääniä, mut niin kuin kaikki varmaan huomaa, että mulla ei oo punaista hupparia nytten päällä. Tänään luonnollisesti syödään ruskeata ruokaa. Syy, minkä takia mä en ottanut punaista ruokaa, vaikka se saikin enemmän ääniä, oli se, että sellainen video kai on tehty, joten nyt mä pääsin testaamaan jotain sellaista, mitä ei ole vielä tehty. Mut suunnataan nyt tonne keittiön puolelle, koska on aamupalan aika ja mun tilanne, se on aika hyvä. No niin, tässä on kaikkea ruokaa ja ihan ensinnäkin te näette, että toi on mustaa, mutta tämän avulla me saadaan siitä ruskeeta. Tää on ok. Hyvä Joona. Sitten mulla on tässä tämä puuro. Ensinnäkin, minkä värinen tää teidän mielestä nytten on? Mä ehkä sanoisin, että tää on niinku harmaa. Mutta me tehdään nyt tästä ruskea sillä tavoin, että me laitetaan häntä häneen. Vähän vielä lisää. Aamupala onnistunut. Kävin äsken tekemään salilla treenin ja ennen kuin me suunnataan kauppaa ostaa kaikkea ruskeata ruokaa, niin mä juon tällaisen palautusjuoman. Tää on suklaamakunen ja luultavasti tää on ruskeata. Katsokaa. Mä sanoisin, että tää on vaaleanruskeeta. Tää ei oo nyt mun vika, koska yleensä nää on ruskeita. Kaikki meistä tietää, että suklaapalautusjuomat ja kaikki tällaiset suklaajuomat, ne on ruskeita! Ja yleensä mä otan semmosen toisen suklaajuotavan, mut tietenkin tämä kerta, kun mä otan tämän suklaajuotavan, niin se ei oo sit semmos tummanruskeeta. Mä en oo koskaan elämässäni ollut näin vihane. No niin, täällä sitä taas ollaan. Prismassa. Ja joku itse asiassa kysyi multa, että miksi mä aina tuun niinku Prismaan. Niin mun mielestä täällä on niinku isoin valikoima, niin sen takia mä tulen tänne, koska sitten mulla on paremmat mahdollisuudet löytää monipuolista ruokaa. Mutta, niin kuin te huomaatte, ruskeeta on päällä. Joona Helman ei koskaan pidä tässä asiassa. Mutta siis, meidän pitäis nytten ehkä mä otan nämä pois. Siis mun pitäis nyt löytää jotain ruskeeta juttua. Ruskeeta ruokaa. Mä haluan myös ehdottomasti kuulla, että mitkä olis teidän valinnat, jos teidän pitäisi syödä pelkkää ruskeata ruokaa. Mutta tää on jotenkin niinku sille siis helppo. Tää ei oo niin haastava kuin joku sininen. Mä tulin nyt tähän näin vihannis- ja hedelmäosastolle, mutta täällä ei kyllä tarvitse mitään olla. Hei, sinä! Mä olin silleen, että joo, kiivi on hyvä, mutta sit mä tajusinkin, että sehän on vihreä sisältä, joten ei kiiviä. Hei, tuolla olisi jotain. Oh my god. Nyt mä tiedän. Okei, nyt mä löysin mun ensimmäisen jutun, mutta mä tarvitsin tähän ihmistä, joten kohta tämä tapahtuu. Moi! Hei, onko sulla jauhelijapihviä? Se on ihan lihapulli. Mut siis valitse sieltä niinku mahdollisimman niinku ruskee. Joo, kiitos sulle. No niin, mun ensimmäinen juttu on ostettu ja ne olivat lihapullia. Mä olisin halunnut ehkä jauhelijapihvejä, mutta toisaalta se on käytännössä sama asia. Mut mitä mä nyt sen lihapullien kanssa syön? Hei! Nutellahan on ruskeeta. Okei, nyt me etsitään Nutellaa. Mä syön 5 purkkia tänne Nutellaa. Missä se on? Kaikki keksit on muuten ruskeita. Mä tykkään tästä haasteesta. Mä todellakin tykkään. Miksi mä söisin terveellisesti, kun mä voin syödä epäterveellisesti? Se on päivän kysymys. Hei, mä haluan kaikki. Mä voin ottaa mitä vaan. Kyllä mä jotain... Ei. Oh my god. Tule isän luo. Mokkapalat. Ei, mun on pakko saada niitä muutama. Edelleen se meidän missio on etsiä se Nutella-purkki. Hei, täällä on kaikki hillot, eli se voisi olla täällä. Kiitos. Siis tiedätkö, mikä multa puuttuu? Multa puuttuu joku ruskea juotava. Mitä mä juon koko päivän? Mä haluan jotain semmoista niin kuin ruskeata mehua tai limsaa. Ei sellaisia oo. Missä on ruskeat juotavat? Hei, pommak! Se on ruskeata. Mä en ylety... Arvatkaa, missä mä olen? Mä olen suklaosastolla. Kuka on yllättynyt? Ei kukaan. Totta kai mun pitää ottaa jotain suklaata. Eihän muuten tässä videossa olisi mitään järkeä. Musta tuntuu, että kauppareissu saa nytten riittää. Mulla on täällä
luultavasti ihan tarpeeksi ruskeata kamaa. Okei, toi kuulosti jotenkin tosi väärältä. Ruskeata kamaa. Toi vauvakin alkoi itkeä, kun se kuuli sanan ruskeata kamaa. Te tiedätte varmaan kaikki, mikä siitä tulee mieleen. Let's go! Mä oon kotona ja nyt on aika esitellä ruskean korin sisältö. Mitäs kaikkea meitä täältä oikein löytyykään? Okei, siellä on ensinnäkin roska, koska söin jo yhden tuollaisen patukan. Tuolla on nutellaa, mokkapaloi, juotavia, vanukasta, lihapullia. Mitä muut mies voi tarvita? Mut nyt on aika tehdä päiväruoka. Ja mulla on vahva visio siitä. Mä siis ajattelin, että heistä muodostuisi mun päiväruoka. Katsotaan mitä tulee. Ei oo tällä kertaa sinistä. Hei, mun päiväruoka on nyt valmis. Ja se näyttää tältä. Noin nyt selkeästi on ruskeita ja toi on tuollaista vaaleanruskeaa. Mutta ai niin, juotavana tällainen soijasuklaajuotava, mikä on ihan saakelin hyvää. Mutta mun ajattelin tässä se, että ei oo mitään niin kuin kasviksia, vihanneksia, hedelmiä, yömmäs. Mut ei ollut mitään ruskeita, mitä olisi tähän voinut laittaa viereen. Tuleeko teille mieleen jotain, mitä mä olisin voinut pistää tähän näin? Koska mulle ei tuu. Mut tänään sit vaan herkutellaan. Get on my level, bitch. Criminality, bitch. We're having fun. Everyone took their shot or two just to feel a little nice. It's so much fun. Tää on ruskeeta. Päiväruoka on nyt syöty. Ja ennen kuin mennään tekemään jotain sellaista juttua, mistä te varmasti tykkäätte, niin on jälkiruuan aika! Mä rakastan tätä haastetta! Joo, mä vedän nyt toista mokkapalaa, mut kertokaa mulle, että kuka teistä pystyy syömään vaan yhden mokkapalan. Sä siellä. Jätäks sä niinku herkuttelun yhteen palaan vai meneekö sul monta? Te tarvitte tietää mun vastauksen. Arvatkaa, mihin mä olen menossa nytten. Mä en ole vielä tänä vuonna syönyt yhtäkään jäätelöä, tai siis niinku torijäätelöä, niin nyt mä menen ostaa jotain ruskeita jäätelöä mulle. Moi! Hei, mä tarvitsisin jotain ruskeita jäätelöä. Siinä pitäisi olla silleen, että se pitäisi olla kokonaan niinku ruskea. Siinä se olisi kokonaan olla niinku ruskea. Kokonaan ruskea. Terveisin helppo asiakas. Okei, mä otan suklaapehmiksen. Hän on tässä. Ensimmäinen kesän pehmis. Tää on niin hyvä. Mä en tiedä, kun mä... Hei. Hei. Mä tajusin, että mulla on kotona sitä nutellaa, niin mä ostan nyt tästä tällaista tummaa leipää. Ja sit mä paahdan tän ja pistän sitä nutellaa siihen päälle. Sehän on todella herkullista. Tässä on yksi välipala, ja jos nämä kaksi on hyviä, niin mä teen tällaisia ainakin 18. Mitä mä oon tehnyt oikein ansaitakseni tämän kaiken hyvän? Ruskeeta on. Mä saan tätä auki! Mitä vii? Mitä tää on mahdollista? Mä en ole koskaan elämässä ollut näin turhautunut. Yes! He was old and ugly, I'm not kidding. He gave me $160, so you're lucky. Helmanin pojalla alkaa väsy painamaan, joten mä nyt vedän vähän vielä tälle suklaavanukasta ennen nukkumaanmenoa. Mikä ei ehkä ole se fiksuin valinta. Mutta toisaalta, jos te tiedätte jotain fiksuja valintoja multa tän mun elämän aikana, niin te voitte kertoa. Koska mulle ei tule hirveästi niitä mieleen. Tästä ruskeasta päivästä mä haluan sanoa sen, että mä olin ajatellut aluksi, että tää on tosi helppo päivä, mut ei tää ollut kauppapeleissä sit niin helppo, koska siis kaikkihan kastikkeet ja tällaiset, ne on ruskeita, mut jotenkin musta tuntuu, että mä en silti saanut syötyä mahdollisimman hyvin. En osaa siis sanoa, että teinkö parhaimmat päätökset, mut sen takia mä haluankin kuulla, että mitkä päätökset sä olisit tehnyt tän päivän aikana. Mut jos tällaiset videot edelleen kiinnostaa sua, niin muista antaa videolle peukku pystyyn. Ja voit sit vaikka kommentoida alas myös sen, että mikä voisi olla seuraava tällainen ruoka 24H-video.
Mulla on jotain alustavideoita mielessä, mut mä en oo ihan varma, että pystyykö niitä toteuttaa. Mut kiitos sulle, kun sä katsoit tämän videon. Toivottavasti tämä viihdytty sua. Ja me nähdään sitten uusien videoiden parissa. Moikka!